Nythän ne alkaa olla pilkkimiehen ihanneajat, kun ei ole enää pakkasta. Kirkkaita päiviäkin tulee. Siellä ei paleele. Ahven liikkuu hyvin, tulee matalaan. Ja sitä kyllä saa, kun vaan paikat löytää. Normaalistihan minäkin pilkin hyvin paljon juuri tämmöisellä ihan tämmöisellä pystypilkillä ja mulla on värikoukku täällä. Tää on mahdottoman hyvä ja helppo pilkkiä. Ja kyllä toimii, kyllä tällä ahventa saa. Mutta minäkin joskus aikoinaan niin minä kävin tuolla kylän pilkkikisoissa ja minä en oikein koskaan siellä pärjännyt. Jos on 10 osaottajaa, niin minä olin vasta 11. Niin minun piti ruveta kehittämään tämmöisiä kepulikonsteja. Ja minä teen tämmöisen, minä olen tämän ristinyt vitjapilkiksi. Ja mä en tähän nyt laita minkäänlaista kuvaa edes, mä laitan sinne vaan tällaisen puntin. Tällä se painuu tuonne pohjaan. Mä en laita tähän sen takia kuvaa, että se ei leijuisi siellä, vaan että se painuisi mahdollisimman suoraan. Niin ei tule noita siimasotkuja niin paljon. Kun tähän tulee nyt noita koukkuja, niin siinä saattaa käydä niin, että tulee sotkuja. Tää vaatii vähän tarkkuutta, että saatan täältä pujoteltua. Noin, siinä on nyt puntti kiinni ja se on siinä ihan mukavasti. Tänne alapäähän, niin tänne mä laitan, tänne nyt voi laittaa vaikka morrinkin, taikka ton värikoukunkin, jos haluaa, esimerkiksi kolmihaarakoukun, mutta mä laitan tänne tämmösen morrin, niin tässä on vähän painoa. Noin. No nyt meillä on täällä morri täällä alalla. Tuohon yläpuolelle, tuon puntin yläpuolelle tuon siimaan, siihen mä laitan värikoukkuja. Mutta tästä mä painan tämän lenkin kyllä niin kiinni, että toi siima ei tulisi tuolta välistä sitten vaan pääsisi luiskahtaa, niin ettei tuonne jää rakoa tonne väliin. Se muuten saattaa sieltä tulla, niin täytyy koittaa se saada ihan kiinni. Siimaan, niin mä teen ihan tähän vaan lenkin. Näin. Tuolta siima tuolta lenkistä läpi. Noin. Ja värikoukku tuohon lenkkiin kiinni. Se on siinä värikoukku. Siinä saatiin toinen koukku nyt tuonne. Ne on ihan mukavasti siinä. Jos ei muuta saa aikaiseksi, niin siimasolmuja saa varmasti tämän kanssa. Tää on semmonen vei, että tuulella tää ei ole oikein hyvä peli. Mutta siinä on nyt aika monta pyyntiä tässä. Ja kyllä tähän monta kertaa ottaa 2 ahventa kerralla. Saattaa ottaa 3. No siinä on nyt valinnanvaraa, että kuka tykkää minkäkinlaisesta väristä. Nyt ollaan pilkillä. Otetaan Hannun kanssa pikku skaba. Hannu pilkkii sillä vitjapilkillä. Siinä oli muistaakseni 4 koukkua. Oliko siellä 4 koukkua? 4 koukkua on tässä. 4 koukkua Hannulla. Mulla on ihan tavallinen pilkki 1 koukulla. Otetaan tunnin kisaa, kumpi saa enemmän kaloja. Joo. No niin, joko aika käy. Ootan nyt kun mä saan tän. Tässä rupeaa jo polttelee. No niin, laitetaan sinne tunti aikaa ja aika lähti. Aha, no niin, sitten äkkiä. Kato, eka tuli.
Joo. Se otti morri. Taas tuli. Sainko mä nyt eka? Sai. No niin. Täältä loppui sen siljanti. Ei ollut monta. Ai sä vaan nypit siellä. Herran piaksut sentä. Taas löytyi, kato. Älä hypi. Pieniä on, mutta eikö se ollut se, että se lukumäärä? Niin... Kappalemäärä, kun meillä ei ole. Puntari jäi kotiin. No niin, taas löytyi. Kato, näitähän tulee täältä ihan solkena. Ootko saanut vielä useampaa kerralla? Ei yhtä, vaan antaa kerran. Pakko välillä vähän lämmitellä käsiä. Hannu keulii. En tiedä, onko tää houkuttelevampi, kun tässä on niin monenlaista. No nyt sain täältäkin. Noniin. Sitten ei mitään muuta kuin kirivaihe päälle. Jep. Paikan vaihto loppu kalaa tuolta. Reilu puolet vielä ajasta jäljellä. Ei oo ketään kotona. Pistikö ne mukaan suunsa kiinni? Taas vaihdettiin paikkaa. Tuolla äsken ei saatu mitään sitä. Tämä paikka on nimeltään Onnettoman luoto. Tää on saanut siitä nimensä, kun lähtivät syksyllä soutamaan viljaa myllylle syyspimeessä ja nouskin myrsky ja se vene ajautui näille kiville ja se kippasi se vene ja koko porukka kuoli. Oho. Onko se tosi tarina? Se on ihan tosi tarina. Ja siitä tää on saanut nimensä Onnettoman luoto. Että täällä on aika raakinen tarina. Joo. Sä sait kala. Joo. Tässä täytyy pitää kiirettä. Katos. Otti morri. No, me oltiin ihan pikapaikassa. Kato. Kaksi kerrallaan. Oho. Nyt alkaa niitä. No niin, nyt rupes kato vehkeet pelaamaan. Joo. Nyt onkin sitten, jos kahta kerrallaan pistetään. Mä ootan, jakka mulla on joka koukussa. Jaha. Sitten on hienosti asiat. Nää narraa nyt nää kalat. Kyllä se on heti, kun se pikkusenkin nypäsee, niin saman tien ylös. Juu, näin. Mutta kyllä siitä kaloja nousee. Näitähän tulee ihan alavarista. Ja nyt kato, rupes lämmittää aurinko. Ei palele käsi. Kyllä tämä toimii, tämä vitjapeli. Katso! 2 taas. Jälleen 2. Joo. Oi. Tällä tavalla kisat voitetaan. No joo. Ei kerkeä kun laskee, niin heti pamahtaa. Se ei ihan tuohon viereen reikä. Saat kalaa. No on siinä jää. Kyllä jäätä on, ei se siitä ole kiinni, mutta kuinka se pehmiää sitten se liikkuminen menee mahdottomaksi. Hiljenikö saman tien? Kyllä siellä vielä joku käy. Kyllä se muuten hiljeni. Se hiljeni tietenkin, kun minä tulin tänne. Ei se nyt. Siinä vaan oli se, että ne tuli siitä pois. Ei muuta kuin seuraavaan reikä. Kyllä ne suut meni kiinni nyt. Kyllä. Ei vaan minkään. Se loppui kuin naulan kanta. Se loppuu siihen. Katsotaan, meillä No, nyt alkaa 30 sekuntia ja meillä on kisa-aika loppunut, niin vetään vehkeet ylös ja lasketaan kalat. Mä luulen kyllä, että vitjapilkki saattaa olla aika kova tässä kisassa.
Katsotaan. Tässä tarvitsisi ruveta tekemään tätä projektia. Mitäs sä istuskelet täällä? No minä, katsopas tässä täytyy suunnitella, kun pitäisi ruveta tekemään, virittää systeemiä, että saadaan paistettua meille vähän plättyjä. Joo. Niin. Tehdään lättyjä. Lättyjä. Ja sitten katsotaan, kumpi voitti kisankin. Niin. Se olikin raaka kisa. Mutta nämä pöllit ei ole istumista varten. Eikö? Ei ollenkaan. Mä tänään penkit. Ei. No missäs me sitten istutaan? Me istutaan repuun. Nyt on sellainen juttu, että... Minä luulen, että nämä on penkit. Ei oo. Tämä täytyy tuohon. Toi toinen toiselle puolelle. Joo, jos mä otan totakin. Mutta tohon tarvitaan nyt lunta, ettei se pyörähän minnekään. Pistetään välilevyt tuolta ervistämään. No, nämä on jo kuivia pölliä, eihän nää paina mitään. Ei se. Tää on sitten ruosteisia, että tässä sitten... Mulla on jäykkäkouristus voimassa muistaakseni. Ei, mutta tuo vaan menee... No tämähän on ihan hyvä. Onko sulla? Tää? Jäykkäkouristus voimassa. En minä tiedä. En osaa sanoa tuo. Ootko viimeksi saanut armeijassa piikin? Ei, kyllä mä oon sen jälkeenkin. Kerran kävi... 50 vuotta sitten. Ei siitä niin kauan ollut. Ajattelit, sä noin hienot penkit meille. Ei kai nyt näin komeita pöllejä penkeksi voi ottaa. No ei tietenkään. Tässä kato, on tämmönen vanha paistinpannu. Joo. Ihan hyvä käyttökelpoinen toki. Näin. Onko se sopivalla? Tämä. Täytyykö pikkusen? Onko hyvä? No kai se on, jos ei tuo muovikahva vaan sulattua. Kummalta päin se käy tuuli? No se vähän niinkö ehkä... Silloin mä paan kahvan tälle puolelle. Niin. Uskomattoman hyvä peli muuten. Oo. Mistä sä tämmösen keksit? No päästä. Päästä. Joo. Se on aina täällä järvellä loppuu aika kesken. Katsotaanko kisan voittaja? Katsotaan. Arvaa kumpi on sun. Tää kiiltävä on mun. Tässä on nyt meidän ahvenet, mitä tuolla pilkittiin. Tässähän nyt niin äkkiseltään katsottuna Hannu on kyllä voittaja. Ja kai me lasketaan vielä. Katsotaan, että mikä oli tulos. Niin, että oliko se vitjapilkki tuplan parempi? Niin. Sulla oli 3 koukkua enemmän kuin mulla. Niin. Osan aikaa vaan 2, kun 1 lähti irti. Niin, no joo. Osan aikaa. 19 ja 35 Hannulla. Niin. Että ei ihan tuplasti, mutta melkein. Joo. Elikkä vitjapilkki oli tänään kovempi. Oli varmaan vähän pilkkiäkin kovempi. No kun sulla paljon käsiä, kun sä huilasit vartin, kun sä lämmittelit käsiäsi. Ja siinä mä pääsin eelle. Joo, meinas vähän jäätyä. Joo. No, miltäs nyt voittajasta tuntuu? No, kyllä voittajalla on aina voittajaolo. Ei siitä pääse mihinkään. Mutta ei tämä nyt olympiavoitto ollut, mutta aika lähellä. Aika lähellä. No, sinä voitit kisan. No tällä kertaa. Joo. Kultaa tuli, mutta sinä sait hopeeta. Se on totta. Hopeeta tuli. Niin. Joo. No, tää oli oikein mukava tämmönen. Taikka sanotaan, että
alkuun näytti vähän hurjalta toi keli. Tuntuu, että tulee välillä vähän märkiä rättiä ja no milloin mitäkin tuli taivaalta tuossa. Vaihteli rajusti. Tuuli, paisto, sato. Joo, että oli semmonen hyvin epätasainen sää. Ja aika viileä oli ihan oikeasti tuolla, kun pilkittiin. Joo, välillä mennessä kädet jäätyä siellä. Mutta päivä taas järvellä. Päivä järvellä, tunnelma on hyvä. Joo. Mieli on virkeä. Kalaakin saatiin. Ja hyvät letut. Ja aivan mahtava ilta tässä. Kyllä, nyt on aivan tyyntä. Ei voi oikeastaan paremmin olla. Vielä jatketaan tuossa vähän. Paistetaan vielä vähän lisää lettuja ja kahvitellaan tossa. Ja sitten lähdetään kotiin päin. Joo. Kyllä. Hyvä. Näillä eväillä katellaan taas mitä seuraavaksi keksitään. Näinpä. Kyllä me jotain keksitään. Aina me jotain keksitään. Ei mitään. Hyvää vointia kaikille. Noniin, seuraavaan videoon. Se on moro. Morjens.